hei. Hei, katson tässä tää Pajalan ylpeystä Suultorjet kuule. Tämä on kuule maailman isoin aurinkokello, suulyyri. Aika mahtava kuule. Mie tässä just siinä katsomalla vähän ottanut selvää tästä hommasta kuule. Se on näin, että tämä Suultori on sen takia se on maailman isoin, kun se on 8,33 metriä on diameteri toista päästä toiseen. Me ollaan tässä meillä varoiksi mitannut sen, koska se on Guinness Book of Recordissa tämä matkassa. Mie mittasin kuule sen, mulla oli mittanauha täällä ja se oli kuule aika hyvin mitattu. Se oli 8,33 millimetriä. Josko se on kasunut 3 milliä jälkeen viime mittauksen tämä. Se on tietenkin tämä, kun on trampattu niin paljon tässä. Joo, tässä on mukaan, aika mehän kuule näyttää tänne. Tässä on, en kuule muistamaan tarmuksen. Tässä on kahvia jutut kylliksi tälle päivälle. Trampannut ympäri Pajalaa. Tässä on nämä tolpat kuule. Se on, nyt on 12 tolppaa täällä. Tässäkin on esimerkiksi yksi. Tämä on honkaa kuule, se on priima honkaa tuolta Honkavaarasta tämä lähtösi. No sieltä löydetty. Tämä J tässä, se on, tämä on justi Junosuonen kylälle tehty tämä tolppa. Sen takia on J tässä. Ja tuolla on toinen tolppa, mikä on kansa Honkavaarasta, siinä on kansa J ja se on Jarhoiselle tehty se. Ja niin poispäin, se on tuolla yksi tuo, joka nojaa tuossa A. Se on vissiin Aareavaaralle, koska Aareavaarassa on tämä gruva tulossa, niin siinä on aika paljon häsyä käynnissä. Ne tarvitsee vähän niin tukea vähän mistä käsinkin. Sen takia se on Aareavaarasta. Joo, ja tämä itse suulyyri tässä kuule, se oli yksi entinen kommunaari, joka sanoi, että tämmöisen suulyyri me teemme tänne. Ja se on niin kuin hänelle semmoinen monumentti tämä tehty. Ja joku meinaa, että tämä itse viisari, se on, niin kuin, se on tämä miehitten manli, että se pitää niin kuin olla ylöskäsin täällä. Ja me ollaan niin ottanut selville, että se stämmää aika hyvin. Ja se oli näin, että se oli japanilaiset turisti, kun aloit tässä laukkoon ympäri tämä ja huusi semmoisia ransoja. Ja metsit otivat selville, että miksi ne sen tekevät, niin se on sen takia, että tämä poverkkaa hän niin kuin sitä fertiliteettiä, manliheettiä. Ja me olemme sitten ottaneet täällä perhään, täällä Pajalan pojat ja miehet. Ja joka kerta, kun on täysi kuu, niin menet laukumaan 12 kello yöllä. Kello 12 yöllä menet laukumaan ympäri tämän alasti kuule. Ja kuule, se tekee kuule niin hyvää värkkää, niin ei tarvitse sinisiä pillereitä enää koskaan tilata kuule. Ja sen takia tämä Pajalan kuntakin on alkanut ökkaintumpe folkninkin. Viime mittauksessa, aivan nyt vasta tein mittaus tehtiin, niin oli 9 ihmistä enääpi tullut kuule. Se on aivan tämän Suultorin takia kuule, minä vain sen uskon. On kyllä mahtava riike tämä. Joo. Ja sen takia, että sekin yksi mukava juttu, että tämä näyttää sitä oikealta aikaa. Se on ainoa kello Ruotsissa, mikä näyttää oikealta aikaa, se on tämä. Ja Pajalan kello on puoli tiimaa eissä, kun ketään muita, niin se merkitsee, että me Pajalan kello on aina puoli tiimaa eissä toisia Ruotsissa. Joo, mä olen sen aikaa tienneet itse, mutta nyt se on varma niin kuin. Tässä on yksi asia vähän huntara, että jos alkaa niin kuin sakkaamaan tämä kello, että se käy oikein, niin mä sitten päätän, että sen pitää niin kuin miesvoimassa ja vaimovoimassa pitää liikuttaa koko liikettä, että se tulee oikeaan paikkaan taas. Ja se vissiin mennään tehdä ensi vuonna. Se on 5 sekuntia käypi vähän jälkeen. Joo, niin se on. Siinä oli yksi meidän invoonarista, joka on varmasti käyttänyt tätä suulyyriä monta kertaa. Nyt alkaa kyllä janouttamaan. Tuolla on yksi semmonen, missä on vihreä syltti. Me lain katsomaan sitä. Et kuulemat.